ihme pylly, meidän pitää siis niinku... eli siis meidän pitää etsiä noit... Tää on niin ja tuolla katoa. Näettekö te? Tota, kato tuolla edessä. Mä näen sen. Se snikkari. Hullu ninja vaan. Mä tappaa tän ninja. Nähtiks mä? Vittu tää teki ohi tän hyökkäyksen. Tää targetoi jonkun paskan tuolla sisällä. Onko tää one shottas mut tää ninja? Tää vittu tää aalto targetoi jonkun tyypin sieltä vitu sisällä, joka oli mukaan nähnyt mut jostain vitu. Toisen ninja. Niin, jota petud. Okei, eli toi pitää ja toi pitää. Okay. Mihin suuntaan toi kattoo? No, ei näköjään tänne. Good for me. Kuvetti siitä. Miks tää ei kuollu? Ei pysty mennä päälle. Okay. Apua ei voi kiivetä. Selvä. Nää polttaa. Täällä jotain kasvaa. Täällä on kunnon genosaid menossa. Ja vittu, tässä on ihan vitun tyhmästi, että tuolla on tommonen tulimies kattoo tähän suuntaan just silloin, kun toi yksi äijä kävelee poispäin. Sitten kun se kääntyy toiseen suuntaan, niin sit toi äijä lähti. Mutta tässä on punainen on niinku normi. Niinku, jos ei laita mitään väriä noihin juttuihin. Tapa tää, jos tapat sen. Tässä menee niin ja ei
sisälle ja pidä mennä, koska... ei oo mitään. Se rahaa. Mä en tarvitse tappaa. Mä oon tappanut nyt... Oon joku niin ja teleportas tänne. Mä oon tappanut nyt 3. Oon niin ja kuollu. Löydä täältä enää niitä targetteja. Ei halua hypätä enää. Haa, mä löysin targetin. Voisin hypätä sen päälle. Joo. Vetää täältä. Ha! Toi pukas silleen, et siellä pääsi sun perään. Mitä vittua, se löi mun tuos tuolta reunat. Aa. Mä tajun, miksi noi ei kuole, kun siinä lukee se kielimopanasta ja sit se ei niinku tee sitä salamurhaa, vaan se lyös niitä silleen hiljaa ja sit ne ei kuole. Joo. No. Eli 2 kertaa salataan. Oh, Mitä persettä, miksi toi... Otan takia koko. Mä en enää muista, mikä mun rundi oli. Mitä kierrosta mä tein tässä? Mistä mä tein? Koska se oli hyvä. Milishaa! Pääsen tuon milishaan luo. Milishaa. Tästä body.
on kaksi paljon syntyviä. Kolme. Oh fuck. Tuli saatana. Tehty ihan vitusti pade. Tää ei tehny Shadow Pillu vittu persettä. Mitä vittua se on? Lopeta. Käyti Shadow Pomme pilloon. Meidän sitä tapettiin se. Koska se toi smoke granaatti, sit kun ne on nähny sut heittää se smoke granaatti, sen jälkeen ne voi assassinoida siinä savupillossa. Niin ja tapettu. Paskaa, lähti tuun. Niin ja pillu tai lähti. Oh my god. Nää niin ja pillu yritti olla näkymätön. Silti sain mitä. Please stop. Tapa nyt vittu pillu! Shadow pillu. Mun shadow pillu ei toimi koskaan. Mä painan sitä, mutta mitä ei tapahdu. Ja sitten ne kaikki vaan näkee. Mua vittu. Sormi käy ihan vitu kova siinä napilista tää. Ei seurauksia. Siitä. Ai saatana. Tää on persepillu. Oh fuck. Ei tästä löyty Orochi-sordi. Mikä liian onkaan. Ooo, toi double assassinaisen. Onko on kaksi jäbää jäljellä? Mulla ei enää shadow pommi. Päivää jäljellä. Jäbää. Aha, miksi tää teki näin? Missä nää kaikki jäbät on? Tässä persessä. Mä oon sneaky murhassa sun. Se näki mut! Vittu. Mä tekee potione. Mä oon sitten pääsen.
Oh wow, kuka vittu toi tän tänne? Mitä? I might need some. Yks pillu tapettu Shadow Moodissa. Enää pillu jäljellä. Kappaleen määrä yksi. Täällä ei enää paljon mitään elossa. Mä oon tapettu kaikki paitsi ne, ketä pitää tappaa. Se on joku niiniä, kun se pomppii ihan vitusti. Mitä toki tolleen? Kun se teki tolleen, että taas, että se vaan niinku löi sitä tolleen tosi vähän. Silleen pienesti. Onko mä otan viimeisen jältä luon? Mä tipuin kartasta läpi. Mä vaan niinku... tipuin kartasta. Mä olin just viimeisen jäpän takana. Valmiina ottaa sillä. Mä niinku... valmiin Shadow pussaa sitä. Shadow pussaa sitä. Paska tippuu. Lähti äänäs vitusti. Mitä sä toit sen sinne? Voitan Ninjukan. Ninjukkelin. Hei, toi yks ukko siis, eli meidän targetti on se perässä. Kato, kato. Äijä vaan spavnas mun eteen. Okay. Tulee kun 10 ukkoa kato. Se on kasa rahaa. Onks mä ottaa tota? Mä tapittu yks näistä. Kohta toinen. Kartta Shadow Pill. Niin ja näki mut. Sale. Mä oon siellä kattonut.
Persettä. Mitä ninja? Ei. Tuoiko sitä ninjaa tänne? Meistä vai? Miten vitussa? Hei, mitä? Miksi toi ampu ihan silleen randomisti mua päin? Kuolepas. Vittu. Help. Help. Alkaa nyt vedetä yhtä detektiiviä. Onko toi mun vitun harhautusliikeennäköjä toimi siihen? Toi ihme piruet. Niin kun se tekee tollasen ihme pirueteeseen ympäri. Mä tiedän. Ja tollasii piruletteja, kun tää taistelee. Niin, nyt mä tapaan ton ninjan. Tuo näki sut. Ei jää. Ei nähnyt mitään. Mä en Shadow Plussa oo tätä. Mitä persettä? Mä en päässyt... Sä vitu... Aaaaaaah! Mä en jostain syystä tehnyt tota Shadow Leapia tonne... Tohon... Tähän mennessä aina tehnyt sen ja nyt ei tehnyt. Which is inconvenient. Joo. Ei vaan halunnut hypätä. Eiköhän, koska mä en oo vaan... Mä oon mennyt nyt ihan eri reittiin, mitä mä oon mennyt aikaisemmin. Tokuni. Moshimi de no. Varmaan toi näki. Kofest ei pääse. Mitä? Wow. Vittu!
pääse. Painoin väärän nappia. Okei, okay, nyt mä pääsen sen mun saman reitin, mitä mä tein ihan alun perin. Saan tapettua sen sillä reitin 4. Tää yks äijä täs aina silleen, et se vaan niinku spavnaa tohon mua, et pyytä. Vittu, tää pukaa tää perseen reikä, ei hätää. Ehkä. Niin kuolenkin. Täs mihinkään pakoon! Täältä ihan vaan napiasti noin. Pukkaa huomaa yhtä mitä. Pidu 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 pidu. Tappaa se ihan niin kuin sieltä. Pysty. Se pitää vaan mennä tosi lähellä. Meanwhile.
Että niin, ne vaan katos. Sitten tulee toi kakke. Pystyyköhän ton tappaa sillä jotenkin etänä? Vieni jonnekin kauas, niin sit mä voin... Aiko niin, toihan ei liiku mihinkään. Joo. Mikä sen miekan? On kans semmonen golden statue täällä niinku tuolla niinku alla. Sit sä otet saa jotain paskaa. Mä oli varmaan siellä sen takia kun mä olin ollut. Katolle, kun sinä nähdään nyt siellä. Mä olin ollut siellä. Statue saatu, miekka saatu. Missä noi viimeiset perseet on? Alinia. Mä näen. Virsi Skafrot 11. Viimeinen kakka on. Se on vitu perses. Mä oon täällä. Tää on se minkä kenen luokse mä pääsin silloin viimeksi sitä kertomuksi. Ei, älkää kuolko. Mä oon saanut vihdoin kaikki noi kerättyy. Mä sain kerättyy 2 kultaista persettä ja... Vähän jumissa tää. Tää oli salareitti. Jee, mä pääsin pois. Mä vaan juoksen täältä. Joo, mut älä kuole. Joo. Miekan ja 2 kultaista paskaa, mä en tiedä mitä niitä käy. Sellainen, jos sellainen saa vaan rahaa. Tästä täytyy yli ekan läpi. Eli 2 exittiä.
sisällä, eikö se? 0-1. Collectibles found. 4-5, eli sit jos se räyttää jossain luvia. Riittää,